No niin, huomenta vielä. Mennään vähän iloisempiin aiheisiin, mutta tuossa aamulla oli vähän tuihtunut. Tässä hetki sitten oli tuihtunutta ja tällaista. Niin, mulle oli tullut tämmönen paperi, ei kun tämmönen. Tämmönen oli tullut. Ja mä oon katsonut mitä tää on, mutta mä en ole vielä tehnyt videoa teille. Niin täältä tuli tällainen sieltä tuli. Siinä on semmonen kaula. Naru. Siinä lukee joku teksti on siinä. Vittu kun ei tarkenna. No niin, ei tarkenna, ei tarkenna. Oi vittu kun ei tarkenna. Ja sitten tää on tää olikin tämmönen koru. Mitä hemmettiä, kattokaa nyt. Huhhuh. Kiitos jollekin lahjoituksen tällaisesta pääkallokorusta. Siinä on oikein luuranko ja kaksi, siinä on oikein halausluurangot siinä. Joo, tämmönen oli eilen tossa, oli tipahtanut postiluukkuun tämmönen paketti. Nyt ei taas tarkenna, vittu kun on kännykkä. Kun on kännykkä paska, kun ei tarkenna, ei tarkenna, ei tarkenna. Näin. No niin, nyt veti taas niin sumuseksi, saatan, että ei saa mitään selvää. Kun olisi perunalla kuvattu, perkele. Mut sille ei voi mitään. Semmonen korut tipahti meikäläiselle. Joo, ei tässä sen kummempaan aamukahvia naamioon. Ja tästä se lähtee mukavasti tämä aamu sitten käyntiin. Ei muuta kuin hyvää torstaita kaikille ja toivottavasti se on olisi torstai toivoa täynnä. Ei muuta kuin vielä kerran näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä tähän.